Morjes, moi ja hyvää lauantai-iltaa. Joo, mä ajattelin vaan ilmoitella, että pidetään huomenna perinteinen sunnuntai-live tossa 7:30 maissa mä aloittelen. Tulkaa juttu sille. Ja sori, etten pitänyt viime sunnuntaina. Mä olin kipeänä tossa. Mun lähti ääni ihan täysin. Kuumeet iski. Kato, täällä on jouluvaloja jo. Joulu tulossa. Jipi. Ääni lähti ja muuta, niin en mä pystynyt pitämään liveä. Pidetään huomenna illasta. Tulkaa moikkailemaan. Ei muuta kuin viikonlopun jatkoja. Moi moi.